Sisään. Päiviä. Päivä. Tänäänkö on se paikka, kun patenttia haetaan? Kyllä. Ja minkälaista patenttia olisitte hakenut? No enpä oikein tiedä vielä. Minkälaisia teillä ompi? Että mitä? Että minkälaisia teillä oikein ompi tällä haettavan? Ai missä? No täällä, kun tämä on patenttia hakupaikka. Ei täältä kuulkaa patenttia haeta. Tässä lukee, että patentin hakuosasto. Niin, tämä on patentin hakuosasto, mutta ei täältä haeta patenttia. Ettekö tämä niinku ompi patentin hakupaikka, mutta ei sitten ole kuitenkaan? Niin justiin niin. Tai ei nyt ihan niinkään. Eli että miten se nyt oikein sanois niinkö? Mitä mä nyt sanon? Te voitte kyllä hakea täältä patenttia, mutta ette te voi noutaa niitä täältä. Ahaa, että minä voin siis niinku hakea täältä patentin valmiiksi ja panna sitten pojan noutamaan sen, niinkö? No ei! Teillä pitää itsellänne olla tullessanne patentti, jota te sitten haette täältä. Ahaa, no nyt minä ymmärrän. Me pannaan niinku patentti piiloon ja sitten me ruvetaan yhteistä hakemasta täältä. No ei läheskään. Ei. Kuulkaa, saanko mä tehdä yhden kysymyksen? Kyllä, totta kai, olkaa ystävällinen vaan. Tiedättekö te, mikä on patentti? Selittäkää ihan omin sanoin, mikä on patentti. Oho, se tuli niin äkkiä. Patentti on semmonen tappi eli masto, joka laitetaan ratiossa johtolla kiinni tähän kohtaan näin, että se kuuluu paremmin. Se on, kuulkaa, antenni! Hetkinen. Aivan oikein. Niinpä se onkin antenni.